Mikä sun mainirankki on? Globaali. Joku semmonen pallo, missä on sinistä, se näyttää golfipallolta. Se on koripallon kokoinen se pallo. Se on aika iso. Sit siinä on semmoset siivet. Godist Bert ihan B-pommi juna. Oh fuck. Oh fuck. Tästä lähtee, tästä lähtee vittu. Oh fuck, tästä lähtee highlightti. Tästä lähtee highlightti, jatka, ota se avikka ja ammu sitä. Noi! Siitä tulee highlightti, hyvä, toi oli hieno. Toi menee YouTubeen oikeesti. Mä muuten heittäny läpäällä, toi menee YouTubeen oikeesti. Ai oo DMG, joo mä oon DMG. No niin, back, nyt heitseta. Oh. Lata se ES. Tosta tulee highlightti. Toi on aika seksi. Mitä hittoa tapahtui? Pelasin CSGO Rollis promokoodilla $23 ja sinne meni motia, laitoin vihreälle ja voitin 322. Oikeesti, nice. Onneksi olko. Toi on aika hyvä. Yks vielä vitu heikko, tulee hakemaan varmaan AK. Itse asiassa silloin se ei... Kaksi kertaa asut AK-sidella. Sitten tulee uusi highlightti. Uusi highlightti. No name. Nyt lähtee. Tiini ni. Kelatkaa joku MLG-biisi. Tiini ni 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 ni. Joo! Mitä? Mä just sanoin chatille, että nyt tulee highlightti. Vittu äijä veti. Nice. Mä sanoin, kelatkaa joku vitu MLG-biisi. Sieltä tulee no scope smoke läpi. Jesus! On paska CS, mut sait, mut